Helsingin kaupunki ei itse asiassa itse tule kehittämään omia palveluja. Me lähdetään siitä, että me mahdollistetaan. Me tuodaan kaikki data, mitä vaan saadaan irti, tuodaan se tarjolle. Tuetaan kolmansien osapuolien palvelukehitystä. Luotetaan siihen, että syntyy tämmöinen ekosysteemi, jossa me ruokitaan ja me saadaan itse. Ei kannata laittaa virkamiehen innovoimaan. Kolmansien osapuolien palvelut on yleensä aina parempia kuin meitä. Hyödytään sitä itsekin kaupunkina, sekä kaupunkiorganisaationa että sitten ihan käyttäjät, eli kaupungin asukkaat myöskin.